Tervetuloa Mieletön podcastin pariin. Minä olen Hannele Ja minä olen Tiina, tervetuloa. ja meillä on täällä vieraana tänään Ville Juurikkala. Tervetuloa. Moikka, kiva olla teidän kanssa keskustelemassa. Ihan mahtavaa, kun tulit, saatiin vihdoinkin järjestettyä nämä treffit. Olen odottanut innolla, että tuut meidän kanssa juttelemaan. Kiva Joo, oli tosi nähdä, kiva. kiva oli nähdä Ammassakin ja jutella pitkästä aikaa, mutta tämäkin Niin nähtiin. niin nähtiin ja siellä olikin huikea tunnelma. Siellä viimeksi oli jo Amman halausfestivaalit aina niin mahtavat. Kyllä. Jep, kyllä, ehdottomasti. Joo. Mitäs me lähdettäisiin tänään? Nyt on taas semmoinen, että mitään ei ole käsikirjoitettu ja kukaan ei tiedä yhtään mistään mitään. Ollaan ihan tyhjiä. Se on Otettiin hyvä. hiljennyskin tähän alkuun ja nyt mietitään sitten, että mistä lähdetään keskustelemaan tänään. Nouseeko kenellekään mitään ajatuksia tai aiheita tai mitään, mitä haluaisi joku sanoa nyt tässä hetkessä? Tässä on niin hyvä rauha, että jotenkin tommonen, että heti kun ottaa tommosen parin minuutin hiljaisuuden ja rauhoittumisen, niin sitten tulee semmoinen olo vaan, että ei tähän mitään lisättävää. Tunne haastattelu, että ei tähän mitään lisättävää. Niin, mitäs sitä valmiissa maailmassa, kun tässä on jo kaikki? Eli me Se otettiin on, ennen tuota nauhoitusta parin minuutin hiljaisuus, niin sitten kaikki vaan semmoisessa rauhan tilassa. Mutta se on varmaan toi just mitä valmiissa maailmassa tässä on jo kaikki, niin siinä on varmaan just se, että usein, että se ihmismieli helposti luulee, että meillä on paljon asioita silloin, kun meillä on paljon asioita, niin että silloin on kaikkea, kun on paljon kaikkea asioita, on paljon rahaa ja menestystä ja ystäviä ja vaikutusvaltaa ja kaikki sellainen. Toi on yksi mun elämän isoimpia opetuksia ollut se, kun silloin kun mä olin siellä Santiagon tien pyhilvaelluksella, kävelin 2 kuukautta niin, josta yli puolet kävelin silleen, että mulla ei ollut mitään, että ei ollut rahaa eikä passia eikä mitään, multa varastettiin kaikkia. Se tunne siitä just, että ai vitsi, mulla ei ole mitään, mulla ei ole mitään, että mulla on kaikki mitä mä tarvitsen. Niin se liittyy just tuohon, että nyt tässäkin kun hiljennytään ja on se tyhjyys, eikä se olo, että ei ole mitään, niin sitten meistä tuntuu, että nyt on kaikki valmiissa maailmassa. Tämä on kyllä se ihmiselämän paradoksi, just toi, siis Niin, niin hyvin kuvattuna, että kun tulee se tyhjä tila ja hiljaisuus ja rauha, että me ihmismieli koko ajan haluaa sitä rauhaa ja hiljaisuutta ja tasapainoa ja muuta, mutta kun sitä joo, saa, niin se rupeaa panikoimaan, että nyt tämä pitää täyttää jollain äänellä, tavaralla, kyllä. ihmisillä, ihan millä tahansa, mutta apua pois tästä rauhasta. Niin, niin, se tosi helposti menee. ja sitten kun sitä täyttää, mulla oli varsinkin silloin ennen sitä Santiagoa, että silloin mä asuin siellä losissa ja tein unelmieni uraa niin kuin valokuvaajana ja nimenomaan sitä semmoista, missä kaikkia unelmia tuli toteen ja niitä mun manifestoimia asioita tuli toteen. Ja tämä on musta hyvä aihe kanssa sekin, että kun ihmiset ajattelee aina sitä, että kun vaan manifestoit, niin sit saat kaikkea, mitä sä haluat. Mutta siinä on just se, että joo, manifestoiminen toimii siinä mielessä, että se antaa meille niitä asioita, mitä me halutaan. Mutta antaako se todella, mitä tarvitaan? Et mulla ainakin oli se kokemus, että se tyhjyys, että kun sain niitä kaikkia asioita, mitä oli manifestoinut ja kaikkea sitä menestystä ja muuta, niin se ulkoinen yltäkylläisyys ei täyttänyt sitä sisäistä tyhjyyttä koskaan. Se oli tosi pysäyttävää nähdä se ero sitten 2 kuukautta siitä eteenpäin, kun yhtäkkiä onkin se, että onkin kaikki ulkoinen viety ja se tuokin sen täyttymyksen. Hmm. Toi on niin hyvä, että olet päässyt sit kokemaan sen runsauden ulkoisen ja menestyksen ja maineen ja vaikutusvallan, niin sitten tavallaan se lopputulos on se, että sit kun mulla ei ole mitään, niin mulla oli kaikki. Joo, kyllä, just se. Et kun on kaikkea, niin on se sisäinen tyhjyys ja sitten kun ei ole mitään, niin on sisäinen täyttymys. Se on jännä paradoksi kyllä. Tuo on hieno tarina ja hieno kertomus.
me puhuttiin tästä samasta Hannelen kanssa ihan varmaan pari päivää sitten, kun Jim Hyvä. Carrey on sanonut tätä ihan samaa, Niin että on, joo. oikeasti, että että hän toivoisi, että jokainen kokisi sen feimin ja sen Kyllä, rahan ja kaiken, mitä hän sai, että kyllä. pystyisi niin kuin oikeasti näkemään, että sillä ei ole mitään merkitystä niin kuin Joo, loppukäsi kädessä sille omalle sisäiselle kokemukselle, että se monesti vaan vie kauemmas siitä omasta sisimmästä ja siitä omasta täyttymyksestä. Mitä kyllä. enemmän sitä yrittää, niin sitä kauemmaksi se juoksee. Toi on just, ja mä muistin Jim Carreyltä ton, se on hyvin sen sanonut, ja sitten oli joku toinen näyttelijä itse asiassa, just tämmöinen Hollywood-tähti, joka sanoi kans sitä, että samalla tavalla kuin alkoholisteilla ja muilla addikteilla, kun tulee se rock bottom, niin kuin mulla itselläkin, mä raitistuin 14 vuotta sitten, ja tuli se, niin kuin se mikä se on, pohjakosketus, se suomeksi on rock bottom. Mutta se näyttelijä käytti semmoista termiä, että myös toinen, mikä on tärkeä kokea, on semmoinen hilltop, niin kuin, mä en tiedä miten sen suomentaisi, niin kuin tämä aallon pohja ja sitten tavallaan huippu, semmoinen elämän huippu. Mutta tavallaan toi, mitä sä kerroit tuosta Jim Carreystä ja sitten tämä toinen näyttelijäkin, niin sitten meillä tulee helposti ehkä semmoinen mielikuva, että sitten se pitäisi olla se hilltop ikään kuin samaa luokkaa kuin joku Jim Carrey tai toinen supertähti. Ja itse asiassa sama, mitä puhutaan AA:ssa ja muissa niin kuin riippuvuuden kanssa työskentelevien piireissä, että se aallon pohja vai mikä pohjakosketus, että jollekin se on niin kuin sitä, että sä oot niin kuin vankilassa ja aivan täysin rappiolla, tyyli just vankilassa ja pahoinpideltynä ja mitä tämmöistä se aallonpohja. Mutta sitten että jollekin se aallonpohja tai siis se pohjakosketus voi olla se, että sulla on vaan vähän liian kova krapula niin kuin vaikka jonkun juhannuksen jälkeen. Eli se, että me helposti lähdetään vertaamaan vaikka sitä pohjakosketusta, että no kun ei mulla ole vielä ollut sitä semmoista aivan rappiokosketusta, niin mä en ole vielä kokenut sitä mun alkoholin niin kuin pohjakosketusta, niin sama se menestyksen tavoittelun kanssa on, että joo, kun mä en ole kokenut samanlaista kuin Jim Carrey tai supertähdet. Kyllä mä koen, että mulle esimerkiksi se oli nimenomaan se, että oli jo siinä, että ei mä koe, että mun olisi tarvinnut saavuttaa samanlaista kuin Jim Carrey tai muut, niin tämä on musta vaan tärkeä lisä tuohon, kun toi on tosi tärkeä pointti, minkä sä toit, että se ei silti tarkoita sitä, että meidän tarvii kokea samaa kuin Jim Carrey, vaan me voidaan saada se sama huippukokemus jostain hyvin toisenlaisestakin. Niin ehkä se on vain oppia tunnistamaan se, että missä kohtaa se on tullut itsellään. Se, tavallaan tulee se tunne, että nyt mä oon jo saanut kaikkea, mitä mä oon halunnut. Ehkä se on yksi. Että jos on vaikka, mulla esimerkiksi oli, että hyvin pitkälti kaikki semmoiset unelmat, jotka mä olin manifestoinut, niin ne alkoi olla siinä. Niin ehkä se on, että alkaa olla, ei välttämättä ihan absoluuttisesti, mutta ainakin hyvin lähellä jotain semmoista, missä on tavallaan saavuttanut niin kuin unelmansa, niin se on ainakin yksi, mikä voi olla tosi hyvä. Ja se ei välttämättä todellakaan tarvitse olla mikään Hollywood-tähtäys, vaan se voi olla ihan joku työpaikka, joka voi olla se itselle se tavallaan, että on saanut, niin kuin, vau, nyt mä oon saanut sen, mitä mä aina halusin, ja sitten kokea sen tyhjyyden siinä. Että hei, ei tämä tuonutkaan sitä täyttymystä, mitä mä ajattelin, että tämä työpaikka toisi. Tai joku ihmissuhde, joku parisuhde, jonka on unelmoinut, että nyt toi parisuhde tuo mulle sen täyttymyksen, ja sitten siinä suhteessa huomaakin, että okei, ei kun tämä tyhjyys on edelleen täällä. Niin tätä ehkä, että eikä se välttämättä tarvitse olla unelma, en mä osaa sanoa mikä se on, mutta just se, että oppia tavallaan tunnet, mikä voi olla se itselle se kokemus, vastaavanlainen kokemus kuin Jim Carreyn maailman tähteys. Mulle tuli justiin heti mieleen se, että kun itselle se on ollut vähän eri. Itsellä on ollut monta työpaikkaa, mutta ei ne ole koskaan ollut mulla se, että mä olisin edes tavoitellut sitä kautta mitään niin kuin semmoista suurta uraa tai muuta. Että mulla se on ollut niin kuin lapset ja perhe ja niin kuin omakotitalo ja siis se semmoinen elämä on ollut se, mikä on ollut mulle aina se lapsesta asti se niin kuin haave. Ja sitä kautta mä rupesin miettimään, että onko se sitten oikeastaan enemmänkin niin kuin se elämän tehtävä, mikä meillä tietyllä tavalla on. Että me tunnetaan, että meillä on joku se elämän tehtävä.
kun puhutaan siitä tosi paljon, varsinkin henkisissä piireissä, puhutaan siitä elämäntehtävästä, niin onko se sen elämäntehtävän Kyllä. tietynlainen täyttyminen, että sen kanssa pääsee niin kuin huipulle ja sitten se riittää. Ja sitä kautta sitten, Kyllä. niin kuin, että rupeaa näkemään, että se elämäntehtäväkin, nyt on itse alkanut myös huomaamaan, että se elämäntehtävä, joka on enemmän mulla kanssa ollut myös, no okei, perhe ja nämä on ollut tärkeitä asioita ja muuta, mutta se elämäntehtävä on ollut tämä vitsin analysointi ja tämmöinen itsensä kehittäminen on ollut niin kuin ihan siis sieltä niin kuin Joo, tämän kokoisesta asti, niin nyt alkaa kyllä. huomaamaan, että okei, se ei tuo sitä täyttymystä, että nyt alkaa olla siellä huipulla, mutta siitä huolimatta se ei ole siitä huolimatta, että se voi olla tosiaan niin kuin ihan mitä vaan, että mikä se on. Että onko se sitten se, Just niin kuin se, sanottu, se elämäntehtävä kyllä. vai joku muu, niin se voi hyvin olla, että se on. Mä mietin miehen kautta, joka on kalastus niin kuin fanaatikko, hän on, niin kuin, hänen Joo, elämäntehtävänsä on sit vaan kalastaa, niin se, että mä näen niin kuin kyllä. hänen kauttaan myös, että sekin voi olla niin kuin se, että hän on siellä niin kuin urahuipulla saanut ne isoimmat kalat ja muuta, niin sehän on sitä yritystä kanssa etsiä sitä sisäistä täyttymystä. On. Niin että sit kun pääsee, on kokenut ne kaikki suurimmat niin kuin huippukokemukset, niin jossain vaiheessa tulee se, että okei, se vähän niin kuin romahtaa kasaan ja merkitys muuttuu ja merkitys romahtaa tietyllä tavalla, että sitten alkaa näkee, että okei, enemmän on, niin kuin nyt on mies ruvennut huomaamaan, että se on vaan tärkeintä se, että ei se, että minkä kokoisen kalan tai miten paljon niitä kaloja saa, vaan se, että mä oon täällä luonnon keskellä ja mä nautin tästä olemisesta täällä. Että mä oon vaan niin Joo, läsnä täällä näin ja mä täytyn tästä läsnäolosta tästä tilasta, missä mä oon, enkä niinkään siitä, että monta kalaa mä saan. joo. Mulla tulee heti mieleen yksi yhteys niin kuin omaan niin kuin työuraan on se semmoinen oivallus siitä, että kunnianhimo, kunnianhimo elää aina tulevaisuudessa, mutta intohimo elää tässä hetkessä. Ja tavallaan se, että miten on omalla uralla niin kuin saanut enemmän ja enemmän käännettyä sitä tekemistä siihen, että on vähemmän kunnianhimoa ja enemmän intohimoa. Eli just se, että kun se kunnianhimoinen tekeminen oli just sitä, että välttämättä ne työkeikat ei ollut niin kuin nautinnollisia siinä itse tekemisessä, koska siinä oli niin vaikka se oli tavallaan työtä, mistä nautti, mutta kun oli niin voimakas se pyrkimys ja se tavoite saavuttaa jotain vielä isompaa, aina vaan isompaa, niin se tavallaan siinä on just se semmoinen, että kun se karkaa koko ajan sinne tulevaisuuteen, jota ei ole oikeasti olemassa, vaan se on koko ajan siellä jossain. Ja tämä hetki, tämä päivä, mikä on ainoa, joka oikeasti on, niin se tavallaan katoaa. Ja sitten mä huomasin, että se intohimoinen tekeminen taas on semmoista, että ei vitsi, tämä itse tekeminen on kivaa. Ja tehdä niitä kuvauksia ja kaikkea semmoista. Niin kuin, ja luentoja mä teen kanssa nykyään samalla tavalla. Ja sille, että luennot ja kuvaukset ja kaikki. Mä tykkään tehdä esimerkiksi ilman suunnittelua, että mä vaan meen ja tavallaan nautin siitä hetkestä, että mikä siinä on. Niin kuin tässäkin haastiskin musta on kiva tälle, että ei ole mitään suunnitelmaa ja sitten yhtäkkiä katsotaan vaan, mihin tämä lähtee viemään. Ja mä tykkään tehdä kuvauksia ja luentoja kaikkea sillä tavalla, että katsoo. Ja silloin mä jotenkin nautin siitä, eikä ole semmoista tavoitetta ja odotusta. Niin musta kalastamisessakin voi olla ihan sama. Toi niin kuin, joo. Ja missä vaan. Niin, missä vaan asiassa se voi olla kyllä hyvin. Kyllä, ja Kyllä. mietitty paljon. Meillä on nyt Tiinan kanssa ollut pohdinnassa just tämä rauhateema, että voi tehdä asioita niin kuin rauhasta käsin, niin se on just sitä samaa, että läsnä olla tästä hetkestä Joo, käsin kuin siitä kauhealla innolla tai semmoisesta suorittamisenergiasta. Niin kun sen on kyllä. tunnistanut ainakin itsellä sen niin kuin tavoittelun, että se on just sitä, että sit kun mulla on sit kun se mun X-unelma toteutuu, niin Mm. sit mä voin olla rauhassa, sit mä voin relata, sit mä voin olla nyt hetkessä. Ja sen on niin kuin nähnyt, että Joo, kyllä. juurikin sitten kun mä saan sen unelmatyöpaikan tai asumisjärjestelyt ja muut, ja mä oon kanssa niin kuin, silleen hyvä manifestoija, että melkein ainakin kaiken saanut, mitä on tavoitellut. Just se. Sitten, ja Kyllä. hetkeksihän se tuntuu siltä, kun niin kuin joku sanoo viisaasti, että kun sä saat sulla manifestoit sitä unelmia, vaikka parisuhdetta, ja sä löydät se ihmisen, niin sun on hetken niin kuin ihanaa, kun se etsintä lakkaa, ja sä oot Joo. löytänyt. Sitten sä oot hetken siinä, mitä sä, niin kuin siellä huipulla. Ja sitten se alkaa taas Niin, kyllä. kohta, ei Joo, joo. saakeli ja Just. jotain muuta. Niin just tämä,
tai ymmärtää tämän niin kuin koko, mikä se mieli on koko ajan sinne menee sinne tulevaan. Ja tämä on niin kuin paras, että sit mä voin olla rauhassa kuin X. Niin kuin, että ahaa, Joo, en voi nyt olla, kun ei ole X, vaan sitten. Sehän on se kyllä. mielen rauhan vaihtaminen jo siihen rauhattomuuteen. Ja ehdollinen mielenrauha. Mm. Niin se ehdollinen mielenrauha ja ehdollinen onnellisuus, että sit voin olla onnellinen, sit voin löytää rauhan, kun saan tämän saavutettua. Joo, kyllä. Ja sehän on paljon henkisessä etsinnässäkin, että, että vielä se oivallus, joku On, kurssikirja, niin kuin, että kohta se tulee, ja on, sit mä oon niin kuin ikuisesti siinä sen on. tilassa, että se menee niin kuin, mikä tahansa se niin kuin on se oma juttu, mihin se huomio menee, niin se alkaa siellä sitä elää, sitä sitkuelämää. Kyllä, mulla on toi niin kuin henkisessä etsinnässä ollut ihan yhtä paljon kuin työurallakin, että siinä on niin työuralla kuin henkisessä etsinnässä, niin se on joskus teini-ikäisenä, joskus jo 30 vuotta, 35 vuotta sitten jo alkanut se sellainen tavoittelu. Että henkisessä etsinnässä oli ihan samalla tavalla se semmoinen, että tavallaan lähti sitten, kun mä oon niin kuin perusluonteeltani tosi semmoinen rauhaton ihminen, semmoinen, niin kuin, tai mä tunteellinen ihminen, ehkä voisi olla herkkä ihminen, se on ehkä se kuvaavampi. Mutta sitten kun on herkkä, niin sitten se saa aikaan sitä, että tavallaan sitten myös on herkkä hermostumaan, herkkä itkemään ja herkkä niin kuin monissa asioissa. Ja sitten mulla oli pitkään se semmoinen ajatus siitä, että no sitten kun saavuttaa sen valaistumisen, joka on se semmoinen täydellinen autuus ja rauha, niin sitten se lähtee kaikki se hermostuneisuus, kaikki se rauhattomuus. Että mä tavallaan odotin, että koska mä löydän sen semmoisen valaistumisen. Tavallaan, että oli jo tullut monia niin kuin aivan todella hienoja kokemuksia, nimenomaan semmoisia kokemuksia, jotka tulee ja menee, että hetkeksi saanut sen rauhan ja saanut semmoisen voimakkaan heräämisen kokemuksen, jota oli ehtinyt monta jo olla. Mutta sitten se, että aina sitten, kun se tavallaan se kokemus laantui, niin sitten se, että no mä haluan sitten saavuttaa sen täydellisen valaistumisen, jonka myöntä se ei koskaan laannutkaan, vaan että kaikki on vaan pelkkää rauhaa ja autuutta. Ja se on ollut mun henkisen matkan kannalla isoimpia asioita, kun tapahtunut, kun se henkinen etsintä loppui. Että se tapahtui tuossa ehkä 6 vuotta sitten, kun mä rupesin huomaamaan, että mä huomasin, että hei, vitsi, mähän en ole vähän aikaa ollut enää henkinen etsiä. Ja sitten mä rupesin miettimään sitä, että mitä tässä on tapahtunut, että onko mä nyt löytänyt sen rauhaa, onko mä löytänyt sen täydellisen valaistuneisuuden. Ja sitten mä pohdin, että no ei todellakaan, että kyllä mulla edelleenkin hermot menee aina vähän väliä ja kaikenlaista tapahtuu elämässä, joka tuntuu vahvalta täällä. Mutta joku semmoinen hyväksyntä sitä omaa rauhattomuutta kohtaan oli tullut. Se semmoinen, että se on ihan ok olla rauhaton ja paradoksaalisesti sitten se on mennytkin niin, että se rauhallisuus on itse asiassa kasvanut sitä enemmän, mitä mä oon hyväksynyt mun rauhattomuuden. Tämä on nimenomaan tämä paradoksi myös tässä näin, että mitä enemmän sä etsit jotain, niin sitä vähemmän sitä löydät. Ja mä löysin tuossa itse asiassa ihan muutama viikko sitten sen, että mikä on se on aika lailla se ekon lähde, se on tuolla pään sisällä se huutaja, joka etsii koko ajan, joka on niin kuin tyytymätön. Kyllä. Ja se kuvittelee, että sillä etsimisellä se löytää niin kuin sen, mitä se etsii, mutta mitä enemmän se etsii, sitä vähemmän se, niin kuin sitä kauemmas se menee, mitä kovemmin se yrittää, koska se kaikki etsiminen on sitä selittelyä ja oikeutusta ja nimenomaan sitä sen nykyisen läsnä olevan hetken vastustamista. Ja se on se, mikä aiheuttaa sen kaiken kärsimyksen meillä. Et kun sanoo sille selittelijälle, että okei, no etsi vaan, mutta että se hetki on joka tapauksessa tässä jo. Että come on, että niinku, tämä on tämä, kuka sä oot, ja tässä on kaikki, mitä on, ja sä et muuksi voi muuttua, että niin kun, joko sä voit vastustaa tätä niin paljon kuin sä haluat, ja etsiä sille jotain selitystä ja oikeutusta, tai että miten sä saisit muutettua tätä. Et mä huomaan, että
aina uudestaan ja uudestaan se, että se miksi se ei niin kuin täydellisesti aukea, niin on se, että vieläkin yrittää jollain tavalla muuttaa sitä kokemusta siinä hetkessä. Niin sehän on heti se muutoksen Joo, yritys on se, mikä tuo sitä jännitettä lisää ja mikä pitää kiinni. Et siitäkään mä en ole päässyt niin kuin täysin eroon, koska mä yritän edelleenkin päästä Mut, siitä eroon. Niin tämä on se niin kuin paradoksi, että mut, Mutta onko sus silti semmoinen taso, joka sitten taas, niin kun, mä koen, että sussa on kuitenkin sitten se semmoinen taso, joka hyväksyy sen. Yhtä aikaa se tavallaan, niin kun, että se tavoite päästä eroon, mutta mä jotenkin susta tulee mulle aina semmoinen olo, että sulla on kuitenkin se taso, joka hyväksyy, että tämä nyt on vähän tällaista pöljää, mutta tämmöinen on yksi osa, saako kiinni silleen, että semmoinen armollisuus siihen omaan, niin se on musta ehkä, mikä mä koen, että mulla oli se muutos siinä tapahtui se, että siirtyä ikään kuin henkisestä etsijästä henkiseksi kulkuriksi. Että se edelleen se matka jatkuu ja kaikkea löytää ja semmoista, mutta siinä on silti ero se, että kulkurina se on enemmän semmoista, että kulkee ja löytää asioita kuin että nyt mun pitää löytää. Että on joku, ei ole tavallaan semmoista määränpäätä siinä löytämisessä, vaan se on semmoista enemmän, että nyt että enemmän semmoista katsoa, mitä tässä aina tulee ja se on niin kuin, ja siinäkin on jotenkin se tulevaisuus ja tämä hetki, että se etsijä taas elää tulevaisuudessa ja kulkuri tässä hetkessä. Kun ei ole semmoista selkeää määränpäätä, niin on vähän niin kuin perillä jo tässä hetkessä, vaikka onkin yhtä aikaa täysin matkalla ja kesken. Aamen, hyvin sanottu. Mikä se mua kiinnostaa jotenkin, jos pystytkö tässä kuvailemaan paremmin, että mitä, just kun sanoit, että sit kun muutuit etsijästä kulkuriksi, niin mikä se oli se prosessi ja oivallus ehkä siinä, että miten se pystyisi laittaa sille kertomuksen muotoon, että mitä sä teit ennen ja mitä sen jälkeen ja mitä siinä niin kuin tapahtui? Siinä se oli vaan semmoinen joku, että tavallaan se semmoinen, joka oli jostain sieltä teiniästä saakka jo alkanut se semmoinen tarve nyt löytää joku täydellinen tila. Just se tila, missä niin kuin pääsisi eroon niistä omista vajavaisuuksista. Ja sitten siinä taas tuli enemmän se tila, että huomasin, että mä huomasin, että tuli joku semmoinen, siinä oli ehkä muutamia tämmöisiä niin kuin henkisen tien kulkijoita, joihin mä tutustuin, mutta siinä oli kaksi semmoista erityisesti, joista toinen oli, ne ainakin vaikutti siinä, mä jälkikäteen sen tajusin, että mä katoin kahta semmoista niin kuin vierekkäin, jotka keskusteli, ja toinen oli just semmoinen, joka puhuu sen puolesta, että nyt hän on kokonaan valaistunut ja puhuu, että kaikkien muidenkin pitää saavuttaa täydellinen valaistuminen, missä ei ole mitään takertumista ja mitään, ei ole mitään traumoja enää. Hän oli myös sitä mieltä, että hän oli kaikki elämänsä traumat hoitanut ja että mitään ei ole enää parannettavaa. Ja sitten siinä oli semmoinen toinen joka oli paljon voimakkaammin siinä omassa inhimillisyydessään. Tämä, joka oli tässä inhimillisyydessään, niin oli se Klaus Rahikainen, joka teki Taidetta tuntea. Ja Klasulla oli jotenkin semmoinen, Klasu oli semmoinen ihminen, joka sitten saattoi siinkin, kun istuttiin ja juteltiin, niin hän itki usein ja saattoi puhua jostain niistä omista traumoistaan ja tunteistaan ja kaikista. Ja sitten mulla vaan tuli semmoinen, että mä rupesin miettimään, että kumpi näistä mulle niin kuin resonoi enemmän, että kumpi puhuu enemmän ikään kuin siitä jostain rakkaudesta käsin ja jostain Jumalasta käsin ja saatte sitten kiinni semmoisesta jostain korkeammasta voimasta, niin kuin mun mielestä Jumalasta. Ja mulle tuli se itselle se olo, ja mitä muutkin oli, että tämä henkilö, joka taas niin kuin puhui sen puolesta, hän on täysin valmis, niin siitä tuli jotenkin, että se vähän semmoinen joku rakkaudettomuuden viba oli, ja vähän semmoinen, että nyt kielletään tunteita. Että se ei tuntunut oikein aidolta, että Klasu, joka oli rehellinen siinä omassa keskeneräisyydessään, niin tuntui aidolta ja rakkaudelliselta, ja tämä, joka sanoi olevansa valmis, niin tuntui jotenkin, siinä ei jotenkin puhu se totuus. Ja tämä on musta usein tuntunut, kun on nähnyt ihmisiä, jotka puhuu olevansa valmiita ja muuta, niin siitä tulee heti vähän semmoinen fiilis.
ei usein tunnu niin rakkaudelliselta. Niin tämä oli yksi semmoinen, että huomata, sen mä tajusin jälkikäteen, että se oli mulle vaikuttanut, että ei vitsi, kun tästäkin tuli tämä, että tämä oli tämä keskeneräinen, niin kuin tuntui paljon valmiimmalta, tämä rehellisesti keskeneräinen tuntui paljon valmiimmalta. Niin se jotenkin semmoinen esimerkki, se oli siinä muitakin juttuja, mitä tapahtui elämässä siinä aikana, mutta musta tuntuu, että se oli yksi, joka muhun antoi semmoisen, että niin, ai vitsi, sehän on ihan ok olla keskeneräinen ja itkevä tunteilija. Olipa hyvin ilmastu ja samoja kokemuksia on meillä kanssa ollut tosi paljon ja huomaa, että se tuo turvattomuutta, kun sen tuntee sen ristiriidan siinä, että joka sanoo, että siis tästä ei ole kuin montaa päivää, kun me puhuttiin jostain ihmisestä, jota en nyt muista kuka se oli, mutta kokemus jäi mieleen, että sanoi, että no mä oon kaiken selvittänyt jo ja mulla on kaikki niin kuin, ei mulla ole enää niin kuin yhtään mitään, niin tulee, se on niin kuin heti silleen, että joo, että kun susta ei todellakaan tunnu, siis niin kuin minun kokemukseni, että sinä et ole niin turvallinen, että sinä olisit, että heti nemmoset, mitkä enemmän ja enemmän niin kuin myöntää niitä, että sehän on niin kuin ehkä sitä, mistä puhutaan sit varjotyöstä, että tuon kaikki varjoni siihen valoon, koska minä olen ihminen ja inhimillinen, piste, ei ole muuta. Se, niin sanotusti nyt käytän hipsuja jeesustelu siitä, että olen niin henkinen ja valaistunut ja valossa ja muuta, niin voit olla, mutta silloin sinä et ole inhimillinen ihminen, joka jää tästä niin kuin kokemuksesta puuttumaan ja se maadottuminen tähän maalliseen, jolloin olisi turvallinen ihmisille näyttämään sitä valomajakkana, sitä esimerkkiä siitä, että hei, me ollaan ihmisiä, piste. Että niin ne pässit ja lampaat ja noikin niin kuin puree ja tappelee tuolla keskenään. Ei se niin kuin tee niistä yhtään sen valaistumattomampia. Kyllä. Me ollaan tällaisia. Muakin ärsyttää välillä ja mua ahdistaa ja mua pelottaa. Ja se kuuluu niin kuin tähän inhimilliseen kokemukseen tästä ihmisyydestä. Ja vaikka vieläkin on niin kuin sitä, että ei kaikkea pysty hyväksymään, mutta senkin kun tiedostaa ja myöntää, niin se heti jo tuo siihen sen turvan ja sen, niin kuin sä sanoit, että aistit minusta, että on se kuitenkin se joku, joka niin kuin hyväksyy sen. Se ei tarvitse sen isompaa oivallusta tai julistusta siitä asiasta. Se riittää, että tiedostaa sen ja sanoo, että näin on. Ja sehän se on jo ihan sitä. Jo lähtien, että sä puhut siitä. Niin, kyllä. Että ja sehän on sitä tuomista valoon, kun sä puhut varjotyöstä, tuoda valoon. Mä joskus kuulin myös, että valaistumisesta hyvä, että mitä valaistuminen tarkoittaa, niin joku sanoi sitä, että se on tuoda valoon sitä, mikä on. Niin, tavallaan siitä ei tarvitse kaikkea ajatella niin. Mystisiäkin asioita voi nähdä myös hyvin arkisesti ja inhimillisesti, että niissä on myös se inhimillinen puoli siinä mukana. Ja musta tuntuu, että sä just sitä teet, että sä tuot valoon sitä mikä on, ja sitä kautta se ei pidä sua samalla tavalla vallassaan kuin semmoinen ihminen, joka pitää sitä piilossa. Miten se AA:ssa ja näissä 12 askeleen ohjelmissaan on se ajatus, että ne salaisuudet tekee meistä sairaan, se mitä me halutaan piilottaa, niin sehän on juurikin siellä se ajatus, että sinne kokoonnutaan ja siinä turvallisessa tilassa tuodaan se just nimenomaan valoon, niin sillä se addiktiosairaus sitten pikkuhiljaa paranee. Kyllä. Se on just toi liittyy just tuohon samaan varjotyöskentelyyn ja kaikkeen, että se on musta tärkeä osa, ja mulla itse asiassa on ollut just AA:ssa on käynyt, ja sitten mä oon erilaisissa terapioissa käynyt, ja nämä on niin kuin just se ne varjojen valon tuominen, ja sitten mun mielestä siinä on myös tärkeää muistaa siinäkin se inhimillisyys, eli tavallaan se, että vaikka olisi käynyt vuosia terapioissa ja AA:ssa ja missä tahansa, niin se jotenkin se, että ei päästä itseään siihen semmoiseen ajatukseen, että nyt mä oon kaikki traumani käsitellyt. Et kun te puhuitte kanssa varjotyöstä ja muusta, niin mulla on myös semmoinen yksi termi, jota on hyvä niin kuin muistaa sille inhimillisesti, niin kuin sokeat pisteet. Et kun jokaisella ihmisellä on sokeita pisteitä,
Ja niitä kutsutaan sokeiksi pisteiksi sen takia, että me ollaan sokeita niille. Ja sitten kun me tehdään tätä varjotyötä, niin sokeita pisteitähän tulee esille. Niin kuin tekin olette varmasti saanut monia sokeita pisteitä esille. Ja mä uskon, että sitten joillekin voi tulla semmoinen NS-vauhtisokeus sen kanssa. Eli tavallaan kun niitä sokeita pisteitä tulee paljon esille, vaikka jos tulee paljon kerralla niitä esille, niin voi tulla semmoinen olo, että voi vitsi, nyt mun kaikki traumat on tullut tietoisuuden valoon ja mä oon saanut kaikki traumat hoidettua. Mutta sitten siinä on se ongelma, että kun niitä kutsutaan sokeiksi pisteiksi just sen takia, että me ollaan sokeita niille, niin ei me voida ikinä tietää, että kaikki on tullut valoon, jolloin se, että vaikka olisi vaikka mitä tullut valoon, niin siellä voi olla vaikka mitä mistä meillä on lainkaan tietoisia. Ja mä sanoisin, että ihan varmasti jokaisella on. Että mä en usko semmoiseen. Musta se on vähän epäinhimillinen ajatus, että kaikki olisi joskus totaalisesti hoidettu. Toi on niin hyvin sanottu. Tämä on niin hauskasti kollektiivista kanssa, että eilen mä laitoin just Hannelelle viestin, että kyllä, että semmoinen ihminen, joka sanoo, että ei ole sokeita pisteitä, niin se on sokea piste. Joo, niin on, kyllä. Ei mulla ole enää mitään. Niin. Et se on tosi Kyllä. hyvä muistutus, hyvä kun sanoit, kiitos siitä, koska tässä niinku Joo. vahvistuu itselläkin just nimenomaan se, että tuo on se totuus, että niin kauan kun niitä sokeita pisteitä kuvittelee, että ei ole enää, niin niitä ihan varmasti on. Ja se, että tosiaan ne Kyllä. pisteet todennäköisesti ei tule koskaan loppumaan. Kyllä. Ja siinä mielessä on tosi tärkeää, että itsellä on vaikka Tiinan kaltaisia peilejä, kun mä kerron jotain itsestä, niin hei, huomaatko sä tuolla ton? Niin saattaa, niin kuin, että on sellaisia luottoystäviä, jotka uskaltaa sanoa, että huomaatko heitä, ai hitto, niinpä onkin. Ja vaikka se tuntuu aina, että ai saakeli, että koska itsellä on se fantasia olla se täydellinen ihminen, eikä vielä olekaan, niin siihen osaan se sattuu sille, että ei vitsi, mulla on vieläkin, että mä en näe, mutta samalla siinä on se kiitollisuus, yes, että taas oli joku valo, mitä mä en niin itse just sokeutta niin kuin kyennyt havaitsemaan. Joo, tosta mulla tulee yksi tosi tärkeä, mikä mulla on ollut. Kuuluuko mun mikrofoni vielä? Joo. Kuuluu sekä? Joo. Joo, eli toi ystävät ja muut läheiset ja se peili tavallaan, mitä sä sanoitkin, että ihmiset on peilejä, niin mikä on huomannut, että sen lisäksi kun on käynyt niin kuin monissa yksilöterapioissa, niin että kun on käynyt useassakin parisuhteessa, niin pariterapiassa. Esimerkiksi nyt viimeisen, mä tajusin sen kunnolla vasta tässä, että mun edellinen suhde, joka päättyi vuosi sitten, ja sen aikana me käytiin niin kuin muutaman vuoden pariterapiassa myös. Ja sitten mä yhtäkkiä jonkun terapiaistunnon jälkeen oivasin, että vitsi, että näissähän tulee näissä pariterapiaistunnoissa esille aina tosi eri aiheita, niin kuin, ja tarkoitan siis semmoisia mun omaa elämää koskettavia, koska kuitenkin siellä puhutaan molempien ihmisten niin kuin henkilökohtaisesti, että ei kaikki ole vaan sitä, niin kuin mikä se on se suhteen dynamiikka, tai kun se suhteen dynamiikka pohjaa siihen kummankin ihmisen omaan persoonaan. Ja mä oivalsin, että sieltä tulee musta sellaisia aiheita esille, jotka ei tule yksilöterapiassa. Niin mä oivalsin, että siinä on just se, että kun yksilöterapiassa voi paljon helpommin mennä semmoiseen moodiin, että voi olla vaikka jotain semmoisia aiheita, jotka tuntuu itselleen niin kuin hävettäviltä, ja niitä ei välttämättä halua, vaikka niin kuin ajattelisi tietoisesti, että mä haluan tuoda valoon tavallaan kaikkia mun ongelmia, niin sitten siellä voi hyvin olla joku osa mua, joka tavallaan vähän niin kuin varoo sanomasta, että no en mä nyt tätä ehkä, ei, ja vähän voi silleen kertoo vielä itselle, että ei tämä nyt ole olennainen asia nyt tämän mun toipumisen kannalta, että jätän tämän kertomatta. Mutta sitten onkin siinä pariterapiassa, ja sitten se kumppani tuokin niitä esille niitä semmoisia asioita, joita mä en ole itse omassa terapiassa tuonut, ja sitten ne tuleekin siihen hoidettavaksi. Niin, ja säkin kuvasit sitä, just eikö sä sanonut Hannelle just sitä, että miten se tuntuu niin vaikealta, sit kun se peili tulee siihen, niin siellä pariterapiassa kanssa, ei vitsi, ne oli kyllä välillä vaikeita hetkiä sitten, kun tulee niitä omia noloja luonteenpiirteitä ja noloja toimintamalleja, semmoisia, mitkä tuntuu itselle hävettävältä, mutta sehän on just se tärkeä, että just ne tulee esille.
Et jää kiinni housut kintuissa, niin kuin me Tiinankin kanssa sanotaan usein, että nyt Joo. jäi kiinni housut kintuissa. Kyllä, niin just näin. Sen takia musta pariterapiassa on oma etunsa myös sen henkilökohtaisen prosessin kannalta verrattuna yksilöterapiaan. No totta, toi on muuten hyvä pointti. Ja ei ole ihme sitä, että kun jos ajattelee, että pariterapia on, sitähän vältetään, että sinne mennään yleensä vasta sitten, kun asiat tosi, että me ollaan jo eron partaalla no niin kuin Joo, yleisesti. Että ei, että, ja sitten siinäkin kyllä. vielä sitä toinen, vähintään jos toiselle tulee se idea, että olisi hyvä käydä, niin toinen en varmaan mene, koska se tietää se Joo, systeemi, että täällä tulee paljastus sellaisen, mitä mä en todellakaan halua nähdä, ainakaan että ja muut näkee. Niin just se. sitähän se on, että se on niin kuin ihan Joo, semmoinen, että sinne mennään vasta viime hädässä, että kun ei kaikki muut keinot on käytetty, omat keinot on käytetty, niin sit sä menet sinne ja sit sä kattelet niitä siellä sitten vaivaantuneena näitä asioita, mutta se on todella niin kuin sanoit, että joo. ei ne voi, että tuommoiset asiat ei tule missään muualla esiin, niin silloin se on tosi kiitollista, että viimeistään siellä Just se. sitten. Ja semmoiset just se, ja tavallaan just semmoiset asiat, jotka tuntuu itselle vaikealta, että ne tulee esiin, niin nehän on just niitä, jotka pitäisi saada esiin. Et se on niinku, mut toi oli hyvä, kun sä sanoit ton, että siihen mennään vasta silloin ihan viime tipassa, kun asiat on. Ja, että se on hyvä, että sinne kanssa mennään hyvissä ajoin. Ja toinen, minkä mä oon huomannut, mikä mä huomasin, niin sitten taas niin kuin lasten äidin kanssa, että tajusin sen, joka oli siis aikaisempi suhde sitten vuosi ennen, niin, niin siinä taas tajusin sen, että parisuhteeseen mennään usein viime tipassa ja siihen mennään ikään kuin pelastamaan se suhde. Ja sitten mä ajattelen sen niin päin, että varsinkin jos on yhteisiä lapsia, niin ei se ole tavallaan se suhteen pelastaminen se tärkein pointti siinä, vaan me käytiin itse asiassa lasten äidin kanssa jopa ehkä enemmän pariterapiassa sen eron jälkeen. Ja eikä lainkaan semmoisella ajatuksella, että me käytäisiin sen takia, että me saataisiin se suhde taas toimimaan, vaan molemmilla oli selkeä intentio, että ei tässä olla todellakaan suhdetta niin kuin pelastamassa, vaan se suhde meni jo, tai siis se parisuhde meni jo, mutta edelleen on se ihmissuhde, jossa meidän täytyy kasvattaa lapsia yhdessä. Ja se on niin kuin tavallaan se vaalimisen arvon, että miten me saadaan se pidettyä kunnossa siitä huolimatta, että parisuhde ei toiminut. Ja se on semmoinen, mitä mä suosittelen kyllä, että ihmisiä, joilla on lapsia ja tulee ero, niin se pariterapia voi olla niin kuin tosi tärkeä työkalu siihen. Toi on tosi hyvä pointti ja puhuit kokemuksen auki, mikä itsellä on ollut tässä ihan siis Framilla oikeastaan, että itsekin kävin tuossa Joo, pätkän psykoterapiaa ja tämmöistä joo, silmäliiketerapiaa, mikä oli tosi hyvä niin tuon se on hyvä. hermoston avaamiseen ja näin. Sekin sanoi siellä mulle, että olisi tosi hyvä, että kun kuitenkin mä kuvaan, että niin kun ne kehityksellisen trauman aiheet tulee esille minussa parhaiten ja isoiten just nimenomaan parisuhdetilanteissa. Et Mm, se suositteli just kanssa, että hän niinku, et voit tulla yksilöterapiaan myös, mutta me ehdottomasti niinku parisuhdeterapiaan, että siellä pystyy sitä dynamiikkaa katsoa ja joo, purkaa sitä kautta, koska toinen näkee niinku sussa kanssa ne, ja kyllä. se dynamiikka on aina niinku traumakemia suhteita käytännössä, kun on kyse keskeneräisistä ihmisistä, niin me haetaan kuitenkin se pari aina sen oman trauman kehityksellisen trauman perusteella, että se kemia tulee siitä, eikä siitä, kun me ajatellaan, että no niin, mä oon niin rakastunut tohon, kun toi on niin samanlainen, vaan siellä on aina joku se, että Mm, mitä se tarjoaa mulle tähän mun traumaan, että nyt minä parannun. Ja mm, sitten kun ne peilit alkaa siellä näyttää niitä oikeita syviä peilauksia, niin sit räiskyykin. Sitten tuleekin niitä. kyllä. Niin toi on juurikin nimenomaan se, pakko sanoa kyllä niin kuin omasta aavistuksen katkerasta kohdasta, että toi on ihana, että sä oot noin avoin ja sä oot ihan niin kuin poikkeuksellinen mies siinä mielessä, koska oma kokemus on justiin se, ja mitä mä kuulen tosi monelta naiselta, että miehet ei ole kyllä niin hirveän herkästi lähdössä sinne, niiden mielestä tässä ei ole mitään ongelmaa. Ja sehän se on sitten Mm, ongelma, että siinä mielessä, että kun naiset yrittää yksin ratkaista niitä parisuhteen ongelmia, ja kun siihen tarvitaan kuitenkin se kaksi. Ja itsellä oli niin kuin vanhempien lasten isän kanssa just tämä, että vasta siinä vaiheessa, kun mm, se ero tuli, niin sitten hän olisi ollut valmis lähtemään sinne ja käytiinkin jonkun verran, mutta sitten tuli vaan sitä tykitystä, että miten mm, paska ihminen mä oon.
näkemättä ollenkaan sitä omaa osuutta niin kuin millään tavalla siihen hommaan. Se ei niin kuin, se oli enemmänkin traumatisoivaa se parisuhdeterapia siinä vaiheessa, kun yhtään olisi auttanut niin kuin eteenpäin mitenkään. Niin kun se tarvii kuitenkin kaksi Kyllä. ihmistä, jotka on halukkaita niin kuin katsomaan sitä, niin kuin sä sanoit ja Hannele sanoi, että kun se toinen näkee sussa sen sun pimeimmän puolen ja tuo sen valoon ja vielä vieraan Kyllä. ihmisen kuullen, niin se sattuu niin saakelisti. Kyllä. Niin sattuu. Ja siinä pitää olla valmis katsomaan sitä ja näkemään se. Mutta toi oli niin ihanasti sanottu, mitä Kyllä. sä sanoit, että nimenomaan se on just sitä, että kun sä meet sinne, niin siellä sulla on niin kuin mahdollisuus siihen. Että siellä tulee niin kuin oikeasti niin kuin nähdyksi ne pisteet, mitä sä et vielä, ne sokeat pisteet. Että se on niin kuin, että näkisikin se just sen mahdollisuudena, eikä niin kuin semmosena, että tähän on nyt maailma romahtaa, että ei tonne voi mennä. Niin se, kun se näkökulma muuttuu siinä menemiseen ton myötä, mun mielestä mullakin itselläkin muuttui, tuli selkeämmäksi. Joo. Niin se on huomattavasti helpompi lähteä ottaa vastaan sitä. Ja toivon, että tämä auttaa nyt kaikkia muitakin, jotka kuulee tämän, niin ehdottomasti kannustaa siihen. Kyllä. Toi on varmasti toi on tosi tärkeä aihe, muuten tuli tuosta, kun sä mietit, että mä luulen, että se on yksi semmoinen, mikä meillä vanhempina, että mä koen, että mä oon ollut tosi onnekas siinä mielessä, että mulla on ollut lapsuuden kodissa tosi vahva semmoinen keskustelukulttuuri, että no vanhemmat molemmat on ollut, tai siis mun äitiä kasvatti isä. Isänkin kanssa me ollaan kyllä silleen, isäkin on puhunut tunteistaan, ja vaikka hän on semmoinen vähän semmoinen jurompi mies, mutta kyllä hänenkin kohdalla mä muistan, että hän on mun edessä ihan itkenyt ja puhunut vaikeista tunteistaan, ja että kun mulle esimerkiksi yksi ystävä kun kerran sanoi, että hänen isä ei ole niin kuin koskaan itkenyt hänen läsnä ollessa, niin mä täysin, että siinä on oma onnekkuutensa, että on saanut kasvaa semmoisessa perheessä. Ja meillä oli ton äidin ja kasvatti-isän kanssa sitten oli vielä lisäksi, että siellä vielä keskusteltiin tunteista ihan sillä, että meillä oli niin kuin esimerkiksi, en mä muista kuinka usein, mutta ehkä semmoinen kerran pari kuukaudessa, meitä oli 4 poikaa, niin aina välillä otettiin semmoinen, että yksi poika juttelee 2 tai 3 siis vanhempien kanssa, joka on vähän semmoinen tavallaan jopa terapiaistunnon kaltainen, missä tavallaan pureudutaan niihin asioihin, mitkä nyt tällä hetkellä on mielen päällä ja mitä on haasteita elämässä. Mä ainakin muistan sen jotenkin, että siinä oli jotain samanlaista, että mä koen, että se on ehkä ollut mulla semmoinen onni elämässä, että kun on kokenut sellaisen, niin sen myötä on ollut niin kuin tavallaan helppo suhtautua terapioihin niin kuin positiivisesti. Että joku mä oon kanssa kuullut, että monilla on toi ajatus, että ei nyt tarvitse mennä terapiaan, että tässä on kaikki hyvin, niin mä luulen, että se liittyy kyllä just tohon varmaan, että millainen se on ollut. Että ehkä miehillä on vähemmän kuin naisilla tyypillisesti ehkä ollut sitä tunteista puhumista. Miten sä kuvasit ainakin, että sun kokemus ja sun ystävien kokemus on se, että siinä parisuhteessa nainen on valmis menemään sinne terapiaan, mutta mies ei niin voi olla, että se on ollut yhteiskunnassa semmoinen vähän, että miehiä on kasvatettu enemmän silleen, että ei nyt puhuta tunteista, vaan enemmän toiminnan kautta, että mennään tuonne metsään riehumaan. Mikä on sekin tosi tärkeää tietysti, mutta sitten kun sitä ei ole sitä puhumisen kulttuuria, tunteiden kohtaamisen kulttuuria, niin mä ymmärrän täysin, että musta se ei ole lainkaan niiden miesten syytä, vaan siinä on kasvatus ollut jotenkin ihan erilainen. Ja mä nykyään koen, että meillä on varmaan nykyään taas on ihan eri tavalla semmoinen, että musta ainakin tuntuu tosi luonnolliselta puhua lasten kanssa tunteista ja puhua, jos itkettää, niin itkeä ja puhua siitä että itkettää.
se on niin kuin, mä uskon, että nuoremmalla sukupolvella on varmaan enemmän miehissä se, että se on paljon luonnollisempaa. Ihan varmasti. Mä uskon kanssa. Ja pakko tähän sanoa, musta se on niin ihanaa ja mä toivoisin, että tulisi Suomeen kanssa. Mä en muista, oliko se tanskalainen vai islantilainen tämmöinen päiväkoti, missä siellä on otettu, tai siis päiväkoteihin on otettu tämmöinen opetusohjelma, missä jaetaan, kun nythän tästä on tullut vähän tämmöinen tabu, että tytöt ja pojat niin kuin jaettaisiin jotenkin ja olisi tyttöjen juttuja ja poikien juttuja. Mutta mä koin tämän Joo. niin kauniina ja tärkeänä asiana, että siellä jaettiin tytöt ja pojat niin kuin omiin ryhmiin. Tytöt vietiin just sinne metsään riehumaan, paiskomaan Joo. tavaroita, kannonkappaleita ja huutamaan, että minä olen rohkea ja minä olen voimakas ja minä osaan ja minä pystyn ja minä kykenen. Ja sitten pojat vietiin jumppasaliin tai jumppamatoille lepäämään ja pötköttelemään ja pareittain hipsuttelemaan toisia, hieromaan toistensa hartioita ja puhumaan tunteista ja olemaan niin kuin läsnä siinä Ai vitsi. niin mä olin ihan niin liekeissä, että tämä on niin kuin se vastaus, että kun tällaista olisi niin kuin täälläkin alusta asti, niin miettikää miten nopeasti niin kun ihmiset sais sen kokemuksen, että ne kaikki puolet, ja se ei tarkoita sitä, että se olisi koko päivä sitä, mutta että siellä on niin kuin pieniä hetkiä Niin jo ei sitä, että todellakaan tarvitse olla. ne pojat saa niin kuin rauhoittua siihen niin kuin toisen hetken, sen toisen niin kuin kanssa läsnä olemiseen ilman niin kuin mitään paineita tai ilman pakkoa painimisesta tai tämmöistä, koska sielläkin on, mä näen, että kaikissa miehissä on se herkkä puoli, siellä on se feminiinipuoli. On, kyllä. Mutta sitä ei millään tavalla, siitä tulee saman Kyllä. tien leima, että sä oot homo, jos sä oot jollain tavalla, Kyllä. puet kukkapaidan, laitat kynsilakkaa tai halailet tai puhut sanaa ihana käytät tai ihan mitä tahansa, niin se on välittömästi. Niin se niin kuin murtaa mun sydämen nähdä niitä pieniä lapsia ja nykyisiä aikuisiakin, jotka niin kuin näkee, että ne on kasvatettu tuolla periaatteella ja ne on ihan lukossa itsensä kanssa ja ne on siellä vitsin homot, kun ne on tuolla noin huutamassa, että miksi sinulla on kynsilakkaa, että ei tuolleen voi tehdä, että sinä olet Kyllä. heikko mies. Silleen, että ei, please, Kyllä. antakaa armoa itsellenne. Kyllä. Todellakin Toi on toivon, tosi. että tämä tulee tämä trendi Suomeen. Että se voi olla, että sen tulokset tullaan näkemään, mutta kun ne näkyy 20 vuoden päästä, niin sitä tietenkin Kyllä. varmaan leviää tuo metodi kyllä, mutta vähän mieluummin voisiko nopeammin kuin sitten 30 vuoden päästä. Joo. Ja toi on tosi hyvä idea toi, että tehdä sitä kouluissa ja päiväkodeissa, jos ei sitä välttämättä ole kodeissa sitten, sitä semmoista puolta, missä poikia kehotetaan siihen tunteiden kohtaamiseen, niin että koulut ja päiväkoditkin voi tehdä. Ihan loistava idea. Kyllä. Musta muuten tulee just se, että tunteiden kohtaamiseen, mikä on mahdollista, kun pysähdytään, rauhoitutaan toisen äärelle tai itsen äärelle. Niin just, että sen takia mä oon niin kuin miettinyt monesti sitä niiden omalla kohdalla. Ja sitten myöskin semmoisia, että me paetaan hirveästi, just niin kuin alusta me alettiin sitä rauhaa. Hirveät häslääminen, tekeminen ja jos tulee tyhjä hetki, niin me ei jäädä sen tyhjyyden äärelle, vaan apua äkkiä täytettä, että sitä on tosi vaikea kestää, niin jos meillä ei ole sitä niin kuin altistamista ja kokemusta siihen, niin kuin vaikka esimerkin kautta tai just tolleen, niin kuin, että mehän ollaan opeteltu sitä itse sitten, niin me ollaan niitä parempia vanhempia, jotka pystyy lapselle sitä demoamaan. Mutta ajatellaan meidänkin vanhempia, niin kun ei ole ymmärrystä tietoisuutta, ei he saanut semmoista, niin että se jossain vaiheessa tavallaan sitten varmaan se katkaiseminen, sen käytösmallin sukupolvien ketjun, sen, niin kuin, että katkaistaan se toksinen käytösmalli ja aletaan sitten ruokkia muuten. Kyllä. Täytyy olla tietoisuutta ja itselläkin kokemusta siitä, että voi itse mallintaa sitä niille lapsille. Kyllä. Toi on tosi tärkeä, jos toi työ, että tehdä sitä. Mä itse asiassa, mä kutsuisin mieluummin traumataakan keventäminen. Musta se on tavallaan liittyy tähän aikaisempaan aiheeseen tämmöisestä yliinhimillisestä ihmisestä. Toi termi, jota käytetään usein, toi on tosi tärkeä aihe, mutta se, että kun puhutaan niin kuin
ikään kuin sen traumataakan katkaisemisesta, niin siinä tulee vähän helposti taas se totaalisen valaistumisen idea. Koska mä esimerkiksi tunnistan omasta elämästäni selkeästi, mähän en ole toi vanhempi, joka on tavallaan aloittamassa sen katkaisutyön, vaan mun omat vanhemmathan on tehnyt sitä jo. Niin kuin kuvailin tuossa aikaisemmin, että on ollut sitä, että heidän vanhempansa on ollut tavallaan sitä sukupolvea, mistä puhutte, että ehkä teidän vanhemmat oli, mutta mun vanhemmat oli jo tekemässä sitä omaa traumatyötä, omaa sisäistä työtään ja tekivät töitä sen eteen, että myöskin se isovanhempien trauma ei siirtyisi meihin lapsiin sillä tavalla. Mutta sitten kun mä mietin omaa elämääni, niin kyllä mun vanhemmilta on siirtynyt mulle ihan valtavan paljon traumoja. Ja se on musta tosi tärkeä kans se, että koska mä tarkoitan ehkä sitä, että sit kun puhutaan siitä traumataakan katkaisemisesta, niin sit voi tulla myös semmoinen aika iso epäinhimillinen, epärealistinen odotus. Että kuka on se, joka pystyy sen totaalisesti katkaisemaan. Että jokainen meistä pystyy tekemään ikään kuin sukupolvi kerrallaan, että mä voin vähän, että mun vanhemmat on tehnyt työtä sen eteen, että he on keventänyt mun taakkaa. Ja mä voin tehdä taas työtä sen eteen, että mun lapset saa vähemmän taakkaa kuin mä sain. Mutta se, että tuskin kukaan sitä kokonaan katkaisee. No se on Niin. hyvä, ei tarvi sit itse tehdä sitäkään koko hommaa, että voi siirtää niille vähän jotain duunia niille omille lapsille. Niin, musta hyväksyy sen, koska Niin. kuinka moni meistä pystyy siihen oikeasti. Niinpä, kato kun minä pystyn, jos kun aika- minä nyt. Minä. Minun hyvä, pitää mulla pystyä. ehkä Minun just- pitää pystyä. Minun pitää pystyä, Kyllä. se on minun velvoite. Minä näen sen, että minun pitää Joo, se just tehdä. se. Mutta Joo. tässä Niin on vielä mulla ehkä joo. pakko sanoa vielä se, että kun tässähän tulee se, että niin kuin nyt mä tajusin, Ville, kun sä puhuit tuosta, että se on muutenkin se on mahdotonta. Se on mahdotonta sen takia, Niin. koska sitä tulee aina uudestaan ja uudestaan. Että niin kuin Just meidän se. aikaisemmat okei, meillä tietoisuus lisääntyy ja työkalut lisääntyy ja Kyllä, näin. kyllä. Se ehkä siinä mielessä niin kuin helpottaa, että me tuntuu, että tämä tietoisuus on kasvanut niin kuin 100 vuodessa ihan valtavasti. Ja tietoisuus ja internetin kautta tieto niin kuin kulkee ja saadaan kaikkia kokemuksia ja muuta niin kuin paljon nopeammin, mutta se, että jos me mietitään, että ne, jotka on ollut niin kuin siellä vaikka 1000 vuotta sitten, että ne on ollut vaan siellä luolissa ja jossain yksinkertaisessa elämässä, niin ne on ollut varmaan vähemmän traumatisoituneita kuin me. Että se on niin kuin mennyt siinä, niin kuin, että se on Joo. tullut se sota, niin se on aiheuttanut aina, kun sanotaan, että mitä se oli se sykli meni joku 80 vuotta vai mitä se meni, ja se toinen sykli meni joku 200 vuoden sykleissä. Että tulee se niin kuin totaalinen kriisi, kun se ihmiskunta menee siihen tiettyyn niin kuin, tämmöiseen pehmeeseen mielentilaan, joka luo sitten sitä heikkoutta, mielenheikkoutta, Okei, joka joo. alkaa tuomaan konflikteja, jossa se sitten itse luo pikkuhiljaa niitä vahvoja ihmisiä ja sitten se sykli niin kuin kulkee näin. Eli 200 vuoden välein tulee se trauma, kausi, jonka jälkeen se seuraava 200 vuotta taas puretaan ja sitten taas tulee uusi ja sitten taas puretaan ja sitten taas tulee uusi ja sitten taas puretaan. Eli Okei. tämä on elämän niin kuin jatkumo ja ilmeisesti se on ihan turha edes kuvitella, Mielenkiintoinen, että joo. katkaistaisiin kokonaan meidän yhteiskunnasta. Joo, mä uskon. Just toi hyvä toi sun yksi elementti, jonka sä toit tuossa on se, että kun niitä koko ajan tulee lisää, että tavallaan se, että vaikka jotkut sais pois, niin sit aina tulee lisää. Ja sitten on musta toinen, on jälleen tämä sokeat pisteet. Että se, että tavallaan se ajatus siitä, että mä pystyisin totaalisesti katkaisemaan, niin se vaatii vähän semmoisen, että mun pitäisi olla totaalisen tietoinen omista sokeista pisteistä. Niin koska meistä varmaan jokainen on huomannut niitä hetkiä, joilla me ollaan suututtu lapsillemme niin kuin enemmän kuin on syytä. Ja kyllä mä koen, että niissä hetkissä, kun tulee huudettua nuppipunaisena, niin siinä on joku sokea piste tullut aktivoiduksi, koska jos mulla ei olisi sitä sokeata pistettä tullut aktivoiduksi, niin miksi ihmeessä mä mun lapselle huutaisin? Kyllä, hyvin sanottu.
Ja vaikka kuinka päättää, että nyt minä en koskaan enää tällä lailla, että minä reguloin hermostoa, niin, mutta se tulee niin puun takaa Niin, se triggeri, että sä sitten vaan niin huomaat tulee. huutavasti tässä, taas mä menin tähän. Ja mulla ainakin itsellä alkaa sellainen syyllistäminen sykli sitten, no niin, nyt taas epäonnistuin. Ja se on niinku ehkä just se, huomaa, että todellakin, että aika vaativa itseä kohtaan, että pitäisi oikeasti, että kun mä tiedostan sen, mitä on traumatisoida toisia ja traumatisoitua, niin sit mä koitan hirveästi myöskin välttää sitä, ja sit mä saan hirveätä syyllisyyttä, jos mä mokaan, niin kuin, että mä en pystykään olemaan turvallinen tälle lapselle tässä. Kyllä. Just tuosta syystä mä koen tärkeäksi puhua sen puolesta, että jos puhutaan henkisestä heräämisestä tai valaistumisesta tai traumataakan keventämistä lapsille, niin kaikissa niissä muistaa se inhimillisyys ja se synnitön heittäköön ensimmäisen kiven ajatus. Koska se ilman sitä ajatusta tulee just toi syyllisyyden kierre vaan, että kun tulee se epäonnistuminen, niin tulee se itsensä tuomitseminen hyvin voimakkaasti. Ja niitä epäonnistumisia tulee kaikille meille ja nimenomaan se on musta just se, että kun on nähnyt sen omassa lapsuudessa omilta vanhemmilta, jotka on tehnyt sitä työtä valtavasti ja silti epäonnistunut, niin sitten me suhtaudun heihinkin hyvin armollisesti siinä. Ja kyllähän varmaan, Tiina, kun Ville hyvin poittasi, että kyllähän meidänkin vanhemmat on varmaan sitä työtä tehnyt, että ei ne ole ihan silleen niin kuin, Joo, että varmasti on. Sekin on hyvä, toikin on hyvä pointti. Niin muistaa se, että ne ei tulekaan ihan vaan silleen, että ne on vaan traumatisoinut, vaan siis mun äiti Niin, esimerkiksi lähti itsensä kehittämisen tielle jo, kun mä olin jotain 10 plus, ainakin tiedän siitä, niin kyllä hänkin on kyllä, työskennellyt omien juttujensa kanssa valtavasti ja mennyt kyllä. eteenpäin siitä, mitä mä oon kuullut, että hänen äitinsä on täysin vaikka kylmä, ei ota Just syliin, se, hän kuitenkin pitää sylissä ja on sitä, vaikka ei ole vielä valmis, mutta tulee se aika armotonkin voi tulla, niin kuin, ettei näe sitä omien vanhen niin joo, kuin taas se, että hyvin muistutit, että, onhan, että ei meilläkään ole sitä, että ne on tullut ihan pystymetästä. kyllä, Ihan sama kokemus ja mietin kyllä. kanssa, just kun Ville tuosta puhui, niin kun mietin sitä just, että omat vanhemmat on ihan yhtä lailla tehnyt ja on sanonutkin, että, On mikä on varmasti. mielenkiintoista siinä mielessä, että niin kuin sanoit, että sulla on ollut se puhumisen kulttuuri ja ihan silleen niin kuin hipsus ja hyvä lapsuus ja varmasti silleen turvallinen, kun itsellä taas on ollut sitten semmoinen väkivaltainen alkoholistilapsuus, että siellä on ollut paljon viinaa ja Joo, siellä on nyrkit heilunut ja muuta, niin niin, niin, niin siitä huolimatta, niin kuin mullakin on, mä tiedän, että äiti oli tehnyt jo sen päätöksen, että se tiedosti, että mitä kaikkea sen äiti oli kaatanut hänen päällensä, niin kyllä, hän halusi niin kuin katkaista sitä, että hän ei halua sitä, että hän lyö mua. kyllä, Hän ei halua niin kuin väkivaltaisesti kyllä, kurittaa. Toki siellä tuli aina sitten jotain just niin kuin rankasuja tai jotain luunappeja tai jotain tällaista tukistamista tai muuta, mutta kyllä. se, että olisi haettu vitsa, että sinä haet nyt tuolta vitsan tuolta metsästä ja sitten tulee niin kuin verille asti kintuille, niin se vaikka ne on niin Kyllä. kuin pieniä, mutta siellä on myös paljon isojakin asioita, mitä on sitten tehty toisella tavalla. Et jokainen kyllä niin kuin Just toi. rakastava vanhempi oikeasti yrittää parhaansa niillä työkaluilla, mitä on. Ja niin kuin sanoitte, että se epäonnistuminen, että sitten me syytetään siitä epäonnistumista. Mutta mitä jos me nähtäisikin se, että se on niin kuin inhimillistä eikä se ole epäonnistuminen? Että se, että minä huudan, ei ole Just se. epäonnistuminen, vaan sitten tästä keskustellaan jälkikäteen, että mä teen omien lasten kanssa sen, että kun mulla tulee se, onneksi koko ajan harvemmin ja harvemmin just siitä, että kun näkee ja antaa itselle armoa, että se ei ole epäonnistuminen, vaan sitten sen jälkeen voi mennä lapselle sanomaan, että vitsi, että nyt oli muuten mun hermosto niin ylikierroksilla, että Joo, tulin tehneeksi tosi tyhmästi, että tästä tuli varmaan sulle tosi paha mieli, että jutellaan tästä. joo, Et minäkin olen inhimillinen, niin mullakin menee hermot, koska X, Y, Z. kyllä. Ja silloin se antaa myöskin sen, niin että sitten se ei ole tabu tavallaan, että ei koskaan suututa, koska sitäkin mä oon nähnyt. Mulla on taas Just, miehen puolella on sitä, että siellä ei just se. koskaan, niin kuin, että sit pidetään kaikki tunteet, niin kuin, ja mä näen sen miehen kautta, että se ei todellakaan ole hyvä vaihtoehto myöskään. Toi on ihan supertä. Ja tämän mä oon huomannut omassa elämässä, että mä huomasin nimenomaan, kun mulla tuli se inhimillinen herääminen, että tämä henkinen herääminen, joka on tullut joskus
vajaa parikymmentä vuotta sitten, mutta sitten kun tuli se inhimillinen herääminen, joka tuli siinä 6 vuotta sitten, joka oli just tämä, että hyväksyi sen inhimillisen keskinäräisyyden, niin sen myötä on lisääntynyt, että just se, että se ei ole poistanut sitä, ettenkö mä edelleenkin saattaisi huutaa lapsille, mutta siinä tulee usein nykyään just se, että kun on se yhtä aikaa se hyväksyminen sitä omaa rauhattomuutta ja omaa tunteellisuutta kohtaan, niin mä saatan kesken huutamisen yhtäkkiä tulla se, eikä kuin herääminen siinä, että ei vitsi, mä oon tyhmä. Ja sitten mä heti sen, no anteeksi, nyt mä sanoin kyllä. Nyt mä kyllä huusin. Ja mä saatan usein sanoa, että joo, että tämä asia oli kyllä nyt ihan tärkeä, että tämä asia on tärkeä hoitaa näin, että jos mulla on ollut joku syy, mitä mä oon huutanut. Mutta mä voin sanoa, että mä huusin selkeästi, kohtuuttomasti. Että tämä mun reaktiotapa oli selkeästi, koska sekin voi joskus olla tarpeen, että sanottaa se, että joo, että sä toimit tässä väärin ja mun oli tarpeen puuttua. Koska sekin on tärkeää sille lapselle tietää, että koska usein se huutaminen ei synny täysin tyhjästä, vaan siellä on pohjalla joku, että meillä on ollut tärkeä joku asia, missä me ollaan haluttu ikään kuin ojentaa lasta, niin kuin, että vetää rajoja, koska lapsille on tärkeää vetää rajoja. Niin sanottaa se ikään kuin, että tässä oli tärkeä asia mun vetää sulle raja tässä tämmöisessä toiminnassa, mutta yhtä aikaa tämä mun tapa vetää tätä rajaa oli kohtuuton ja mä pyydän siitä sulta anteeksi, että mun ei olisi pitänyt tällä tavalla sulle huutaa. Juuri tämä. Niin se on, joo. Ja sitten mä sanon itse kanssa niin kuin sitä, että mä oon itse niin kuin, että mä oon tosi pahoillani siitä, että tämä meni tähän. Että mä en pystynyt reguloimaan itseäni niin, että mä olisin osannut sanoa just se. rakentavammin. Kyllä. Ja että mä oon pahoillani siitä, että mä aiheutan niin kuin sitä pahaa mieltä siitä, että kun tietää, että se lapsi kun töpeksii, se tietää kyllä sen. Se tietää itse sen ja se monesti rankaisee itseään jo siitä. Niin se on niin kuin pahinta, että sit vanhempi menee vielä niin kuin skolttaamaan ihan kauheasti sitä tai huutamaan siihen päälle. Niin se tuntuu niin kuin yleensä lapsesta kestämättömältä. Niin tuntuu, joo, kyllä. Kun me niin itse olen paljon tajunnut, että varsinkin just jotain menee rikki tai jotain, niin lapset huomaa, että lapset menee jo ihan semmoiseen, niin että vitsi, nyt hajosi jotain isoa, niin kuin, että nyt meni rikki jotain tavaraa, niin sitten ne on ihan silleen, että niin poika saattaa myös ruveta itkeä siitä, ja tyttökin menee ihan paniikkiin, niin jos jotain isompaa menee rikki, niin onneksi niin itse on silleen tietoinen siitä hetkestä ja näkee sen, että hei, okei, että tämä oli vaan tavaraa, että niin kuin, okei, että nyt huomaatko, että oli vähän vauhtia liikaa, että et ollut nyt ihan niin kuin läsnä, kun pojalla on monesti just kännykkä kädessä, kun se tekee jotain ruokaa tai jotain, niin tavarat lentelee esimerkiksi. Niin sanoo, että joo, että hei, että tämä on niin kuin se hetki, että laita se puhelin pois, että huomaat tämä, että sulle sattuu niitä silloin, kun sulla on aina se puhelin kädessä, että keskity siihen, mitä sinä teet. Mutta senkin sanoo yleensä vasta sen jälkeen, kun näkee, että se lapsi rupeaa rauhoittua, että menee siihen, että hei, että se oli vaan tavara, että ei mitään hätää. Että varmasti harmittaa ja meitä varmasti harmittaa kaikkia, mutta se on niin kuin, ollaan vaan tässä. Nyt ei tarvitse ratkaista mitään, siivotaan toi kohta, toi sotku. Tässä on kaikki turva, että sä voit olla turvassa kuitenkin mun kanssa tässä, että tuntuu inhottavalta, mutta ollaan niin kuin tämän tunteen kanssa tässä, tämä on ihan fine. Ja sitten sen jälkeen vasta, kun se on rauhoittunut ja lähdetään siivoamaan, niin sitten silleen, että huomasitko, nyt oli levottomuus, että sen takia hajoaa. Toi on hyvä, tuosta mä voisin vähän ottaa opikseni kanssa, että ehkä sitä ikään kuin rajan vetämistä, ojentamista ei tarvii edes siinä kohtaa, että siinä kohtaa, jos itse huutaa, niin voisi vaan pyytää anteeksi. Että anteeksi, että mä huusin, että mä ylireagoin selkeästi ja tämä oli multa kohtuutonta ja sä et ollut ansainnut tällaista. Ja sitten jälkikäteen voi sitten tulla siihen, että mitä siellä oli taustalla, että jos siellä oli semmoista, josta on tärkeää, jos siellä oli semmoinen asia, mikä on tärkeä lapselle oppia rajoja, niin kuin esimerkiksi toi on hyvä esimerkki toi, että jos se tavara menee rikki, niin jos sä vanhempana raivostut siitä, niin se on niin kuin kohtuuttoman suuri. Se on niin kuin kohtuuton reaktio, mutta se, että yhtä aikaa se on tosi tärkeää, että sä kerrot sille lapselle sitten jälkikäteen sen, että ehkä kannattaa vähän
katsoo vaikka, että esimerkiksi, ettei välttämättä kannata juosta yhtä aikaa, kun katsoo puhelimen ruutua tai tämän tyyppistä, niin, koska ne on kyllä myös tärkeitä ne rajan vetämisen opettaminen lapsille, että ei myöskään rajaton kasvatus ei myöskään toimi. Niin, ja se on just niin kuin ymmärtää sen, että miten, jos on vaikka tapana tehdä puhelimen kanssa kaikki, niin se kestää aikansa, että sä pois opit jostain huonosta tavasta, niin ihan itselläkin, niin saati Kyllä, sitten lapsella. Ja mulla tulee mieleen se, että tämä on stressitilanne, kun vanhempi huutaa, on käynyt jotain, niin eihän oppiminenkaan tavallaan on mahdollista siinä kohtaa, jos sä siinä stressissä sitten koitat sille niin kuin joo, toi on tosi tärkeä. järkeistää, niin että mäkin huomaan itse sit niin kuin vähän kiihtyneesti, että joo, mutta kun tämä tilanne oli tämä, ymmärrätkö, että koittaa saada sitä toista, muuttaa sitä käytöstä, siinähän on se hätä, että mun pitää nyt saada tämä perille, Joo, että ettei vaan sitten taas satu, niin sehän on myös paniikista käsin, niin mikä se vastaanottokyky siellä toisessa päässä, niin varmaan aika olematon. Eli siinä kyllä, mielessä toi on hyvä muistutus kaikille varmasti, että sit rauhantilasta käy sen kyllä. tilanteen läpi, niin se voi mennä perillekin paremmin. Itse hyvä. Kyllä, opin kyllä nyt itsessäni tässä näin, että kiitos teille. Mä lähden helposti ehkä liikaa siinä itse kriisin hetkellä sitten yrittämään sitä opettamista niille lapsille, mutta se on kyllä nyt kun tätä pohtii tältä näkökulmalta, niin mun olisi parempi siinä ensin odottaa, että se tilanne kunnolla rauhoittuu. Nyt Ja, palataan tähän. Ja jos mä mietin sitten, kun sä sanot ylireagoin, niin me varmaan voimakkaan tuntevina ja, ihmisinä tunnistan kanssa tuon usein, että minulle on sanottu, että mä ylireagoin ja mä sanon itselleni, mutta mä oon ottanut sen pois sanastosta, että mä reagoin voimakkaasti. Että siinä on jo heti tuomio, että no, vaikka just toi, että reagoi vähän kohtuuttoman voimakkaasti tässä tilanteessa, niin, niin kuin, että just niin, sanottaa sen. Ja sitten, että hei, palataan, joo, totta, mennään vähän rauhoittua ja palataan asiaan. kyllä, Joo, se on se on me totta. ollaan täällä päässä ollaan tosi voimakkaasti opeteltu pois siitä ylisanojen käytöstä, koska Se on jos hyvä, sulla on se, joo, mitä sulla on, niin eihän se voi olla yli. Ei voi olla yli tai ali, se on sitä, mitä totta, se on. Jokaisella on se, että siihen kuitenkin totta, aina on yleensä, kun tämä ylireagointi, mistä aina puhutaan, niin se tuskin on ylireagointia siihen nähden, mitä kaikkea siellä taustalla on jo niin kuin tapahtunut. Esimerkiksi itsellä on ollut se, että mies on sanonut mulle, että mä ylireagoin johonkin näennäisesti pieneen asiaan, minkä hän on vaikka jättänyt, tämä klassinen esimerkki, että hän on jättänyt sukat lattialle. Ei meillä semmoisista enää ole vuosikausiin keskusteltu, mutta siis tyypillinen esimerkki, että nyt ne on ne vitsi, ne sun likaset tossa ja sitten mä rupeisin huutamaan siitä. Niin sitten hän sanoi, niin, että sä tuommoista niinku ylireagoit, sä huudat vaan tuommoista. Hän vaan jätti niinku yhdet sukat lattialla, että mikä kauhea ylireagointi. Mutta sitten kun katsotaan sitä, että mäkin olen purkanut mielestä, että mutta kun siellä on ne 200 muuta paria niitä sukkia ja sitten ne kaikki muut, ne astiat ja niinpä, roskat ja muut, jotka jäi niin kuin puolitiehen. Niin se pino on, niin kuin, että mä kompastuin siihen maton alle työnnettyyn roskakasaan jo niin, että mä niin kuin kyllä, mursin melkein käteni. Niin se ei ole siinä vaiheessa kontekstissa niin kuin näytä yhtään enää ylireagoinnilta. Ja sitten siellä on vielä merkitys, sä et totta. välitä. Mhm. Ja siellä on vielä niin joku semmoinen Aa, merkitys, että kun mäkin olen purkanut sitä kanssa, kun ylireagoin just tämmöisiä pikkuasioihin, mitkä nämä muut on ihan silmäpyöränä, että mitä tapahtuu, niin sitten mä oon pystynyt sanottaa, ja tässä on tämä, ja sitten mulla on se tunne, että sä et välitä. Siihen mä oikeastaan ehkä reagoin siihen merkitykseen, minkä mä oon antanut niille likaisille sukille sillä lattialla. joo, Ja sitten sille toi on tarinalle, että totta, nyt joo. jo sitten nääkin ja nuokin ja tämäkin ja kaikki jää mun harteille. Mä oon se, joka kantaa tämän saakelin niin siisteysvastuu ja sä, niin kuin, että siinä on iso Mm, narratiivissa sekunnissa niin kuin päässä jo, mm, mihin mm. reagoin. Niin on kyllä, se on totta.